Tervehdys, ystävät. Olen Esa-Pekka Mattila, Nurmijärven helluntaiseurakunnan pastori. Ja tosi kiva saada olla teidän kanssa tässä hetki ja tutkia Jumalan sanaa ja tällä kertaa Jumalan valtavaa armoa. Mä en olisi tässä, jollei Jumalan armo, joka on siis sellainen lahja Jumalalta, rakkauden osoitus, jota mä en olisi ikinä voinut itse ansaita millään teoillani, millään tekemisilläni, niin tuo Jumalan armo on minua kohdannut ja pelastanut minut, kasvattanut mua niin, että mun elämä on voinut muuttua ja myöskin antanut sen voiman, että mä voin tänään olla Jumalan palvelija. Jumalan armo on ilmestynyt jokaista ihmistä varten Jeesuksessa Kristuksessa. Jeesus meni kuolemaan ristille sen tähden, että me ihmiset ollaan niin monin tavoin rikottu häntä vastaan ja rikottu lähimmäisiämme vastaan. Ja Jumalan armo on sitä, että hän ei jättänyt meitä meidän synteihimme ja rikkomuksiimme, vaan tuli meitä auttamaan, tuli meitä pelastamaan, jotta jokaisella ihmisellä, onpa sinne elämään mahtunut mitä tahansa, tai onpa se kuinka sotkuista ja solmuista ja kahlehdittua, niin Jumalalla on tällainen ihmeellinen voima tarjolla ja sen voiman nimi on hänen armonsa. Luen Paavalin kirjeestä Efesolaisille. Se siis löytyy sieltä Uuden testamentin puolelta. Efesolaiskirje. Ja aloitan siitä toisesta luvusta. Ja kuunnellaanpa, minkälaisille ihmisille Paavali tässä puhuu. Jumala on eläviksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikkomuksiinne ja synteihinne. Eli eiks vaan, hän ei puhu tässä pyhäkoulupojille ja tytöille, vaan hän puhuu ihmisille, joiden synnit ja rikkomukset ovat johtaneet heidät aivan kuoleman tilaan. Tosi synkkä on tämä alkulähtökohta. Ja Jumala sanoi, että hän tämmöiset ihmiset kykenee tekemään eläviksi. Eli heti jo tajuamme, että hei, tässähän ei ole minulla osaa eikä arpaa. Kyse on Jumalan rakkaudesta, Jumalan armosta, siitä mitä tämä iankaikkinen ihmeellinen Jumala kykenee tekemään. Siitä huolimatta, kuinka pahasti me ollaan kyetty sotkemaan oma elämämme. Ja Paavali jatkaa jakeessa 2, että niissä te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan tahdon mukaan, sen hengen, joka nyt vaikuttaa tottelemattomuuden lapsissa. Tässä maailmassa todellakin vaikuttaa eri voimat. Jumala on valkeus, hän on rakkaus, hän on täydellinen. Mutta sitten täällä on myös pimeyden voimat, saatanan voimat, jotka haluavat kahlita ihmisiä ja tehdä ihmisistä orjia itsellensä. Saatana ei tunne minkäänlaista myötätuntoa eikä sääliä ketään kohtaan. Hänellä ei ole minkäänlaista hyvän tahtoisuutta, vaan hän haluaa kahlehtia ihmisen. Hän tulee valehtelemaan, hän tulee varastamaan, hän tulee tappamaan ja hänen päämääränään ei ole mikään muu kuin tuhota ihmiselämä. Hän saa synnin kautta vallan ihmiseen ja ottaa ihmisen talutus nuoraansa. Ja Paavali tässä toteaa, että tämmöisissä jutuissa mekin ennen vaellettiin tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan mukaan. Eli siis on olemassa henkivalta, joka haluaa ihmisestä otteen. On olemassa henki, joka haluaisi meidät tottelemattomat lapset omaan talutusnuoraansa. Ja Paavali vielä toteaa, että heidän joukossaan mekin kaikki ennen elimme lihamme himoissa, tyydyttäen lihan ja mielen haluja, ja olimme luonnostamme vihan lapsia niin kuin muutkin. Raamatussa mä pidän siitä erittäin paljon, että tässä kerrotaan ihmisen todellinen tila. Kun me vaelletaan meidän synneissämme, niin me ei haluttaisi välttämättä myöntää meidän todellista tilaamme. Mä olen jutellut lukemattomien ihmisten kanssa, jotka sanovat vaikka, että eihän alkoholi ole minulle mikään ongelma, että mä voin koska tahansa sen lopettaa. Mutta kas kummaa, ei vaan ole lopettanut. Vaikka näkee, mikä on sen seuraus, kun antaa itsensä minkä tahansa päihteen ja asioiden vietäväksi, nämä asiat ottavat meidät orjiksi, eikä niistä niin vaan vapauduta, koska on kyseessä myös valon ja pimeyden taistelu,
hyvän ja pahan taistelu, jota käydään meidän sieluistamme. Mutta onneksi Jeesus Kristus on voittaja. Hän on ristillä voittanut saatanan vallat ja voimat. Hän on kuolemallaan kukistanut kuoleman ja tästä on todistuksena hänen ylösnousemuksensa kolmantena päivänä. Mutta Paavali tuo meidät kaikki tähän samaan tilaan, mitä me olemme ilman Jumalaa. Jumalahan ei koskaan tarkoittanut, että me ihmiset eläisimme ilman Jumalaa ja ilman yhteyttä Jumalaan. Meidät on luotu yhteyteen, tämän ainoan tosi Jumalan yhteyteen, joka rakastaa ihmistä ja koko ihmiskuntaa. Ja hän ei ole tarkoittanut koskaan meitä riippumattomuuteen hänestä. Synti ei ole ennen kaikkea erilaisia tekoja, mitä me teemme, vaan synnin ydin on se ylpeys, jossa me sanomme, minä en tarvitse Jumalaa, minä haluan elää omaa elämäni niin kuin minä itse tahdon. Ja tässä on lopulta synnistä kysymys. Ja sitten kun me päätämme elää ilman Jumalaa, riippumattomina meidän luojastamme ja riippumattomina ainoasta tosi rakkauden ja puhtauden ja pyhyyden lähteestä, siitä seuraa monenlaisia ongelmia ihmiselämään. Me rikomme tällä tavalla itseämme ja lähimmäisiämme, kun me lähdemme pois Jumalan yhteydestä. Ja Paavali toteaa, että me kaikki olemme tämänkaltaisten ihmisten joukossa. Ei täällä ole ketään puhdasta pulmusta, joka on selvinnyt elämästään rikkomatta Jumalaa vastaan ja rikkomatta toinen toisiamme vastaan. Ja tämäkin tarvitsee jo Pyhän Hengen työtä, että me ylipäänsä uskomme, että mitä Paavali näissäkin lyhyissä jakeissa kirjoittaa, se on totta. Se on todellinen diagnoosi meidän ihmisten tilasta. Me olemme surkeassa tilassa ilman Jumalaa. Ja siitä seuraa monenlaisia ongelmia, ihmissuhteiden rikkoutumista, työpaikat menetetään, rahat häipyy, terveys menee, lukemattomat ongelmat seuraavat meitä, kun yritämme elää ilman Jumalaa. Sitten jakeessa 4 tulee tämä jumalallinen mutta. Vaikka meidän tilamme olisi kuin synkkä, vaikka me olisimme sössineet asiat pahimmalla mahdollisella tavalla, on aina tämä Jumalan mutta. Hei, Jumala sanoo viimeisen sanan, ei me ihmiset. Saatana tekee paljon pahaa, mutta hänen valtansa on rajoitettu. Hän on vain yksi langennut enkeli. Mutta kun Jumala sanoo mutta, silloin meillä voi olla toivoa. Ja jakeessa 4 Paavali kirjoittaa, mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas, on rakastanut meitä suuressa rakkaudessaan. Jumala ei voi olemukselleen mitään. Hän on se, joka hän on. Hän katsoo säälien tätä ihmiskuntaa. Hän katsoo säälien ihmisiä, jotka rypevät synneissänsä ja ovat kahlehdittuja, vaeltavat pimeydessä ja masentuneina, eivätkä tiedä tietä ulos. Ja vaikka kuulisivat tiestä ulos, eivät itse kykene pelastamaan itseään ja löytämään sitä ulospääsyä. Mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas, suuressa rakkaudessaan, mitä hän teki, on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikkomustemme tähden eläviksi yhdessä Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastettuja. Me huomaamme näissä muutamissa jakeissa tämän valtavan kontrastin, tämän pimeyden ja mihin pimeys ihmiskuntaa johtaa. Ja Jumalan, ainoan tosi Jumalan, valtavan laupeuden ja rakkauden ihmiskuntaa kohtaan. Kuinka Jumala oli valmis tekemään sen, mihin me emme ikinä kyenneet. Että hän voi tehdä meidät, jotka olimme kuolleet rikkomuksiimme ja synteihimme, eläviksi yhdessä Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastettuja. Armoa ei voida ansaita, se on ansaitsemattoman Jumalan rakkauden ja mielisuosion osoitusta meitä syntisiä ihmisiä kohtaan. Jumala vain toivoisi, että me tunnustaisimme tilamme hänelle, ottaisimme hänen armonsa ja rakkautensa vastaan. Vaikka se voi tuntua äärettömän vaikealta, kun me alamme ymmärtämään, kuinka paljon me olemme rikkoneet, kuinka me olemme kieltäneet Kristuksen
kieltäneet Jumalan, eläneet niin kuin me itse olisimme jumalia, vain oman tahtomme mukaan. Sitä on raskasta katsoa silmistä silmiin. Meidän menneisyytemme voi olla niin raskas taakka, että me haluttaisiin kieltää se, turruttaa sen olemassaolo, jatkaa päihteissä tai pornoriippuvuudessa tai missä ikinä riippuvuudessa, jotta me saataisiin hetkellisiä mielihyvän tunteita ja hetkeksi voitaisiin unohtaa, että mitä mä oikeasti olen elämässäni tehnyt. Mutta Jumala astui Jeesuksessa Kristuksessa tähän maailmaan juuri meidän kaltaisiamme ihmisiä kohtaan, jotta meillä voisi olla pelastus ja uuden elämän alku. Mahdollisuus löytää se tosi elämä, jonka Jumala on ihmisille tarkoittanut. Että me voitaisiin palautua Jeesuksen Kristuksen armotyön kautta siihen yhteyteen, johon Jumala meidät loi alun pitäen. Ja kun me siihen astumme, me löydämme sen elämän, jota me ollaan yritetty etsiä niin monesta muusta lähteestä. Niin monesta muusta lähteestä, jotka on vaan rikkonut ja särkenyt meitä entistä enemmän. Mutta Jumala ojentaa kätensä meidän puolemme ja kutsuu meitä tulkaa. Ottakaa vastaan tämä armo ja anteeksi antamus. Antakaa minun pyyhiä pois kaikki teidän syntinne ja vääryytenne. Antakaa minun puhdistaa teidän oma tuntonne, jotta voisitte vapautua kaikesta menneen painolastista. Tähän Jumala meitä kutsuu armossaan. Ja nyt mä rukoilen meidän kaikkien puolesta, että tämä lyhyt sana Efesolaiskirjeen toisesta luvusta voisi alkaa tekemään työtä meissä jokaisessa, kasvattamaan meitä ja viemään meitä sinne Jumalan tuntemiseen. Rakas Jeesus, kiitos, että sinä suostuit ottamaan meidän paikkamme. Sinä kuolit ristillä meidän syntiemme edestä. Sinä, joka et koskaan rikkonut Jumalan tahtoa vastaan. Sinä, jossa ei ole mitään syntiä, ei vääryyttä, ei pimeyttä. Sinä otit meidän paikkamme, jotka ollaan rikottu sinua vastaan niin monin tavoin. Ja tämä on, Herra, sinun suurta rakkauttasi. Ja rukoilen jokaisen katsojan ja kuulijan puolesta, että sinun totuuden sanasi voisi tehdä työtä meidän jokaisen sydämissä, ja että usko syntyisi siihen, että on olemassa jotakin parempaa, että on olemassa Jumala sinun valtakuntasi, johon sinä meitä kutsut. Siunaa, Herra, jokaista, avaa sitä sisäistä ymmärrystä ja anna rohkeus katsoa rehellisesti omaa elämää, ja anna kaipaus parempaan. Kiitos Jeesus, että sinä rakastat meitä. Kiitos taivaallinen Isä, että sinä kutsut meitä luoksesi. Tätä rukoilen Isä poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Pyhän Hengen läsnäolossa. Aamen. Olkaa siunattuja. Moikka.